Ja se, että mitenkään sitä korostamatta, tuossa on tää kunni tulla Hämeenlinnasta, paitsi minä ja Jari. Mistä me muuta tultaan? Helsingistä, okei. Okay. Elikkä rummuissa Mr. Open Avenue Kevin! Ja sitten bassossa nuori, mutta kunnianhimoinen ihminen, joka tietää mitä tekee, bassossa Samu Lepistö! Ja tämä nuori korskea oli tässä, josta tulette vielä kuulemaan. Mikä se oli? Pumpulin salainen. Ei vaan. Samuli Suuku! Se on yhtä biisiä vajaa. Dio voi soittaa vaikka 5 tuntia. Matskua riittää. Pieni biisi on nyt tämän Rainbow in the Dark.